on jonkun verran. Toteetta jäsen jono on siirretty tuonne lastauslaiturille, johon siirrämme aivan tuota pikaa. Petri, luovutan sulle, koska mulla ei ole komia, joten en tiedä paljonko tässä on aikaa jäljellä, mutta puhu. Kyllä, täällä on tosiaan sateinen Helsinki ympärillämme ja tänään kerääntyy tosiaan useita tuhansia tietokoneharrastajia pelaamaan muun muassa ja sekä kilpailemaan demon teoksilla, jotka ovat suorastaan tajunnan räjäyttäviä. Kiva saisi kertoa vielä vähän lisää näistä tapahtumista, mitä täällä Harjalla tapahtuu tänä päivänä. Toisin kuin päällä oleva viestintätalo uutisoi tänään, niin Assemblyn idea ei ole se, että ihmiset asentavat demoja koneeseen, vaan täällä tuotetaan demoja, eli täällä koodataan ja tehdään tämmöistä digitaalista taidetta ja kaikkea mahdollista jännää, mitä tietokoneella voi tehdä. Joten tämä pieni vinkki kilpaileville kanaville. Ja todettakoon vielä, että Assembly on loppuun myyty, kaikki konepaikat ovat menneet. Saliin tulee semmoinen 3000 konetta tästä tämän päivän aikaa, varmaan noin kello 18 mennessä sali on täyttynyt. Kyllä, yleensähän Assembly myydään tosiaan loppuun saakka, koska täällä on niin kivaa. Ja mikseipä tänne tulisi vuodesta toiseen. Assemblyhän nyt järjestetään varmaankin jo 20 toista kertaa. Jotenka vuodesta toiseen ihmiset tulevat tänne ja tapahtuvat paisuu kuin pullapaikinan, paitsi että pullapaikinan paisuu niin paljon, että ei se enää paisu, koska tämä on aivan täynnä tämä areena. Ja täällähän meillä on myös mittava TV-tuotanto. Kerrotko vielä lisää meidän mittavasta TV-tuotannossa? Noin minuutissa. Tähän palaamme vielä myöhemmin lähetyksessä, mutta kerrotaan, että on mittava ja erityisesti aikataulusta kysyminen on meille kunnia asia. Mutta kyseessä vielä, että kuinka monessa Assemblyssä on sulle? Aika monessa. Olen vuodesta 1994 lähtien käynyt täällä hiipparoimassa, että kyllä. Ja olen ollut kerran Assembly TV:stä ehkä viime vuonna vähän siellä jotain juttua heittämässä. Ja tänä vuonna olen täällä taas teidän ilonanne yötä päivää. Pahoittelen tässä vaiheessa, että olen itse henkilökohtaisesti rekrytoinut poiskisen tähän lähetykseen, mutta meillä on tämmöinen sanonta, että yksi poiskinen tekee kesän. Jaha, niin, mutta 2 viljasta tekee joka kevään. Aivan. Voitte kommentoida lähetystä Irkissä ja Twitterissä, eli menkääpä Irkissä kanavalle Risuaita Assembly TV. Irknetissä me ei tueta mitään muuta tämmöisiä sen tyyppisiä systeemejä, vaan Irknet ja Risuaita Assembly TV. Voitte siellä kommentoida kirjoittamalla Assembly TV 2. niin se botti siellä kuuntelee teitä ja viestit, ja jos laitatte siihen kuvalinkkiä, niin ne päätyvät myöskin ruutuun tämän lähetyksen aikana. Samoin, jos olette Twitterissä, mikä on tämmöinen uusi hipsteriteknologia tässä ja 5 vuoden sisällä vasta tullut toisin kuin Irk, joka kuitenkin, oliko vuonna 1989, niin aivan, että jos on vähän nuorempi teknologia, niin Twitterissä käyttämällä Risuaita Assembly TV hashtagia, niin voitte lähettää kommentteja ja kuvia myöskin, niin nekin näkyvät lähetyksessä myöhemmin. Jotenka kiitoksia tästä aloituksesta kanssamme, jotenka jatkamme matkaa tässä myöhemmin. Ja suorastaan, olisiko se nyt? Hei, tää on näkemisiin taas.
lähetykseen meidänkin puolestamme. Minä olen siis Outolintu ja minulla on täällä seurannani Wolde. Hyvää huomenta. Tarkoituksena olisi vähän käydä läpi tätä meidän päivän ohjelmaa. Meillähän tulee olemaan täällä muun muassa tämmöinen kokkiosuus ja sen lisäksi myöskin elektroniikkaosuutta olisi luvassa. Mitäs muuta kivaa meillä on tänään? No tänään on myöskin ihan musiikki, tanssia, konetanssia ja sitten vielä kaikenlaisia harrasteturnauksia, mutta siitä varmaan sitten myöhemmin ohjelmassa lisää. Kyllä, meillä on täällä taustalla tämmöinen kiva, mikähän soundi tää nyt olisikin. Siellä on myöskin kivat valot tällä hetkellä vilkkumassa päällä. Ja meillä pitäisi tässä vielä, mitä Kimi jo mainostikin, että muistakaa IRC-netissä Assembly-kanava ja sitten Twitterillä hashtagillä Assembly TV voitte lähettää meille valokuvia. Ja jos meillä olisi vaikka mahdollista saada täältä meidän hienoa kuvaslaidia näkyviin tuonne ohjaamon puolelta, jos vaikka mun näytön saisi näkyviin. Ilmeisesti ei. No niin, ilmeisesti värit on vähän erinäköiset kuin minun näytölläni. Eli tämän näköisenä feedinä sitten teille tulee sinne erinäköisiä kuvia. Tämän on ottanut Wolde. Haluatko kommentoida? Tässä on nähtävillä ensimmäinen Assemblyjen rakennuspäivä, kun aurinko paistoi ja kahvi oli hyvää ja oltiin jo juuri valmistautuneita koitokseen. Okei. Sitten meillä on tullut myöskin ehkä hiukan yllättäen tämmöinen Tuon kuvan jätän. ensimmäinen päivä, tämä on maanantai. Ja käydään vielä vähän läpi, mitä kaikkia kuvia meille on täällä lähetetty. Myöskin kommentteja pystymme täältä reaaliajassa lukemaan, kuten myöskin kommenttina on ollut, että tuo laatu ja myrskyn silmässä. Mutta hyvinhän tämä mielestäni menee. Joo, kyllä, ehdottoman hyvin. Mehän ollaan erittäin täydellisiä ja kauniita ja ihania. Odotatko sä jotain? Sinänsä on ehkä se kaikista huonoin ihminen urheilemaan, sillä juoksen kyllä pirun lujaa, mutta sitten taas siitä ei mitään koskaan tule, että puhina kuuluu, mutta mitään ei tapahdu. Mutta yritys on ollut kova ja ihan mieluusti on Ja korppuja ja romppujakin on tainnut joskus lentää. Nyt täällä on vähän semmoinen olo, ettei kuule omia ajatuksiaan tällä hetkellä, mutta se nyt ei ehkä ole mikään hirveän suuri ongelma. Siellä menee meidän lentävä reportterimme Kim Viljanen. Onnea matkaan hänelle, näette hänet aivan pian. Ja oletko muuten katsellut demoja? Kyllä sitä nyt aina ennen Assemblyä tulee hieman katsoiltua demoja. Ja se on niin kuin enemmän koostunut perinteeksi, että aina ennen tapahtumia tulee sitten
kummasti meidän archivista katseltua hieman näitä vanhoja demoja, shortfilmejä ja kaiken maailman muita hienoja musiikkikappaleita kuunneltua. Muistatko muuten, mikä shortfilmi voitti viime vuonna tämän shortfilm-kompon? Se oli tää Holy Grail 2. Muistatko kyseisen? Totta kai, se on katsottu viimeksi 2 viikkoa sitten, myöskin ykkönen ensimmäisenä. Tai ainakin mä kattelin nimittäin näitä palkintojen jakolähetyksiä aiemmin läpi arkistoselailuna ja siis se oli kyllä mun mielestä aika mainio. Pitäisiköhän meidänkin tehdä joku shortfilmi vastaavalla teemalla? Laitetaan My Little Poneja juoksemaan. Erittäin hyvä idea, että eiköhän mennä ja osallistuta kilpailuun. Ponit olisi mun mielestä aika kivoja ihan oikeesti. Mitkä ponit on muuten parhaita? Kyllä mä tykkään niistä vähän vanhemmista, ei näistä ihan uusimmista hömpötyksistä. Tää on muuten hienoa haastatella, kun ei kuule mitä haastateltavaa vastaa. No, ei sillä ole niin väliä. Selvä. Meillä ei ole taidu vielä... Joo. Onko meillä ei ole mitään muita kommentteja ilmeisesti tullut? Täällä on tullut, että Ollikas Finland sanoo terveisiä, että Assy! Risuaita Assembly. Assembly. Oi, meille taisi justiinsa tulla sinne lisää. Todella hyvä laatu striimissä, sanoo Nakaja SC. Okei, hyvä, jos meidän laatu striimissä on hyvä. Toivon mukaan tämä ei ollut mitään tämmöistä käänteistä psykologiaa tai muuta, että me olemme siellä rakeisia pikku leikopalikoita. Mä oon aina halunnut olla pieni leikopalikka. Okei, eli no, ehkä me keskustellaan näistä legoista ja niiden yhdistämisestä sitten myöhemmin, mutta me päästetään pikkuhiljaa tuolla meidän lentävät reporterit sitten matkaan. Eli voidaan siirtyä. En muista enää, että kumpi Kim vai Petri siellä seuraavana oli, mutta... Ollaan varmaan menossa.
markkinointia. Pieniä Minkälainen kone sulla on rakentamassa siihen? Tämmönen joku 3 vuotta sitten ihan itse koottu asiasta paremmin tietävien ystävien avulla. Että alkaa se vähän jo laatua, mutta kyllä sillä pelaa. Mitä sä aiot Assemblyssä tehdä muuta kuin pelata? Varmaan justiinsa niitä pari kompoa, ehkä joku SC-turnaus, jos sattuu olemaan paikalla. Sitten ilmeisesti täällä on joku kuoro-orkesteri, joten se kuulostaa aika erikoiselta ja odotan sitä kyllä mielenkiinnolla. Tulit yläovesta sateen kautta vai alaovesta kuivana? Ihan yläovesta, mutta en kyllä tiedä voiko sitä sateeksi sanoa. Semmoista pientä pisaraa, mutta yllättävän moni sitä pelkäsi. Oikein erinomaisen hyvää assyä sulle. Juu, samoin sinulle. Kiitos. Ja täällä jatkamme eteenpäin. Ja siellähän on itse... Noniin, otetaan tästä näin. Moikka. Terve. Kuka sä olet? Samu. Mitä sä teet tällä hetkellä? Ottelen kavereita. Tuommoinen valoportti avaa. No, halo, onks mennään? Ollaanko se pihalla? No hei, täällä me ollaan Kajaanin ammattikorkeakoulun pelkeytysjatran tiskillä ja täällä meillä on mielenkiintoisia kavereita. Terve, mä oon Petri, kuka sä olet? Janne Marja. Terve. Ja sä olit? No niin, mikä se on tämmönen pelkeytysjatra? Tää on oppipaikka, mitä täällä pystyy oppimaan? Kaikenlaista. Meillä on suunnittelua, tuottamista, eli ohjelmointia, grafiikkaa ja näistä osa-alueista, niin erilaisia sisältöjä, ja vielä tuolta meidän pelitekniikkaa. No, mikä sulla on itsellä se tärkein oppimisen kohde täällä noin pelikehityslattiassa? Mitä sä oot mielestäni saanut kaikkein eniten tästä irti tämän opiskeluaikana? No, tosiaan tämä motivaatio, kun näkee, että tässä oikeasti toistuu jotain tehtyä. Se juuri, tässä tulee näitä pelien portfolioon toista harjoitella, millä se on tiedon.
Joo. Minkälaista yhteistyötä on niin tämmöisten isompien pelifirmojen kanssa? Onko täällä jotain sponsorointia tai jotain muuta vastaavaa? Aika mielenkiintoista. Tässä mä taitaa olla ihan konkreettisesti sun oma tekemä peli. Voisitko kertoa jotain tästä pelistä, miten tää toimii? Joo, tosiaan tämä on nyt 2 kuukauden kesällä nimetty peli. Että tämä nimi on Lightheart. Ja tämän pelin pelissä tapahtui semmoista, että Graham on tämmöinen pieni ole, joka on joutunut tämmöiseen pimeään maailmaan. Se ei ole se menee enemmän story, kun se yrität päästä eroon näistä aktivateista ja tapahtuu se ei pääse niistä eroon. Ja sitten sä yrität valaista tämän maailman sillä, että sä löydät tämmöisiä valokohteita ja aktivoit niitä. Kun sä aktivoit kaikki valokohdeet, niin sitten sä pääset pakoon tästä maailmasta ja pääset olevinaan kotiin. Näyttää aika pelottavalta, täytyy myöntää, että varsinkin jos sulla on aktivaatteja, mä ainakin pelkään, niin tää on aivan valta. Entä sitten tässä taustalla jotain muitakin pelejä, tai no nythän se hävisikin sieltä johonkin näppärästi, mutta ilmeisesti tässä on aika paljon tämmöisiä pieniä pelejä. Onko se niin kuin, ihan mitä tähän koulutukseen kuuluu, että teette niin kuin ihan konkreettisia pelejä päivästä toiseen? Joo, nimenomaan, että opintojen ohella niin syntyy monenlaista projektia ja osa näistä jatketaan nykyään pidemmälle. Viedään esimerkiksi 2 vuotta eteenpäin tai 3 vuotta eteenpäin tai kehitetään kesän yli niin kuin osa näistä peleistä näkyy. Ja tuossa syntyy, mä sain esimerkiksi jammitteluiden aikana, niin jatketaan sieltä opintojen ohella tai opintojen jälkeen. Siellä istuu monesti kaveria ilta myöhään pelilappuissa kehittämässä peleitä. Esimerkiksi tämä peli tässä on kehitetty Global Game Jamin aikana. Eli tämä prototyyppi, alkuperäinen idea lähti siitä, että 48 tuntia istuttiin pärjättelemässä ESN kanssa ja tarvittiin, että hei, tämmöinen on siirry. Myöhemmin kun on ollut täyttyä, että ihmisen ekstra, on pääsemässä 2 kuukautta, ei vaan 2 päivää. No niin, tämä on vielä yksi peli tässä, mitä voisimme pelata. Voisitko pistää peli pyörimään tässä vielä lopuksi ihan nopeasti? Näytetään demoa, miten tämä toimii. Eli kerro vähän, mitä tässä tapahtuu. Tässä pelin nimessä Flamia kanssa kesän aikana tehty. Tässä on tarkoituksena pieniä flamingokohtia ja emoflamingolla syöttää. Tuollainen ilkeä säkkipäin, ja on saatu laittaa yrittämään parastaa ruokia ja pahimmassa tapauksessa flamingon nimiä, niin niitä pitää heitellä paikalla roskalla, mikä lammessa löytyy. Ideana on saada poikavit lähtemään sekään. Kuulostaa varsin haastavalta. Tosiaan ilkeät kädet saattavat ryöstää vaikka mitä. Minusta tuntuu, että mä vähitellen lopettelemasta lähetystä suunnilleen täältä tähän. Siirtäisin jonnekin sinne eteenpäin ehkä vähitellen, jos se vaan mikäli mahdollista on. Okei, eli sitten seuraavana voitaisiin käydä läpi vähän meidän seminaariaikatauluja. Ja Volde, sulla on siinä auki niitä. Juu, eli jälleen taas tänä vuonna on kovaluokkaisia seminaareja tiedossa täälläkin Assemblyllä Artec-seminaarit. Tänään käydään vähän Boozembly, The Boulder and Back. Sitten meille tulee myöskin Roviolta vähän ihmisiä juttelemaan Bad Biggies, Postmortem, Grassroots Marketing, Startup in the Fast Lane, Founding Playravin. Joten monenlaista erilaista ohjelmaa on tulossa, joten jos mikään näistä nappaa, niin ei muuta kuin ihmeessä katsomaan, sillä vaikka et ihan olisikaan asian juurella, niin kyllä se silti sulle maistuu. Ja tosiaan kannattaa käydä tsekkaamassa täältä meidän Assembly.orgista nämä seminaariaikataulut. Sieltä pystyt ihan itse valitsemaan, että mikä olisi sellainen sopiva, ja näitä pystyy aika hyvin suplimaan muun aikataulun mukaan myöskin. Onko sulla, Outi, jotain tiedossa, mitä menisit itse katsomaan?
Itse asiassa mä en ole kerinyt ihan hirveästi katsoa, mitä meillä on tarjolla, mutta ihan pakkohan mun on jotain mennä katsomaan siellä. Että Bad Piggies kuulostaa semmoiselle mulle sopivalle, että sitä varmaan pitäisi käydä katsomassa, että mitä siellä puhutaan. Mutta mä en muistanut ihan tarkalleen sitä aikataulua, että eiköhän sinne jonnekin mennä katsomaan. Ja myöskin esimerkiksi tänään toiseksi viimeisenä on Supercell kertomassa vähän menestyksensä salaisuuksista. Joten tämä on ainakin yksi minua koskettavista asioista, sillä Supercellin pelit ovat puhelimellani olleet aikamoista hauskuutta ja tylsien aikojen pelastuksia. Ja viimeisenäkin tänään on tiedossa Early Night Chat with Game Jammers, joten nimestäkin voi jo hieman päätellä, että mitä tämä ohjelma tuo sisällään. Eli mitäs muuta meillä on aikatauluissa vielä? Meillä ei ilmeisesti tänään torstaille ollut enää muuta seminaaria. Ja muistakaa laittaa niitä Twitter-viestejä. Mielellään kuvia otamme hyvin paljon vastaankävijöiltä tänne. Ja Risuaita Assembly-kanava Irknetissä ja Twitterissä hashtag AssemblyTV. Onko meille tullut muuten jotain uutta? Ja tähän väliin voitaisiin ottaa muutama kommentti tuolta, niin ainakin tällä hetkellä osalla meistä tai meidän katsojista, niin striimi on alkanut toimimaan erittäin hyvin, joten ei muuta kuin oikein hyvä juttu. Ja myöskin kaikenlaista täällä on puhuttu, esimerkiksi ja väärä kanava auki. Ja jatketaan tuolla Kimin kanssa sitten seminaareista. Hyvä. Meillä on tämmöinen 4 minuuttia aikaa tässä puhua. Olet vetämässä seminaaria tänä vuonna. Miten teillä on mennyt? No ihan hyvin, että kaikki puhujat on konfirmoinut, että on tulossa paikalle ja näyttää, juomat on siellä ylhäällä, niin kaikki näyttää ihan meidän puolesta ihan hyvin menevän nyt. Ootko nukkunut hyvin? Itse asiassa tosi hyvin, 10 tuntia viime yönä, että nyt voitaisiin valvoa vähän enemmän. Mulla on 4 tuntia, joten jos puhun epäkoherentisti, niin tiedät mistä on kyse. Mulla se on vaan ihan luonnollinen vika. Mitkä on sun suosikit tämän vuoden seminaareissa? No ehdottomasti Unityn käyttäjänä, niin Unity Tips and Tricks, niin siellä on 2 puhujaa, tulee ihan Unity-teknologilta puhumaan, että miten sä voit käyttää sitä softaa. Ja sitten siellä varsinkin PlayStation 4 Developer Overview tulee Matt Svoboda. Muistaakseni Briteistä tulee puhua meille vähän, että miten sä voit kehittää Pleikka 4. Mutta sitten siellä löytyy myös indie-pohjasta tavaraa, eli meillä on ihan PlayRavenin Lasse Seppänen tulee kertoa, että miten niin kuin PlayRaven löydettiin. Sitten meillä on Mikael Haveri tulee puhua vähän niin kuin indie-pohjaisesta markkinoinnista, eli siellä on kaikkea kaikille ja niin kuin, mitä mä itse tykkään siinä, niin mä löydän jokaiselle mun omalle aspektille jotain mielenkiintoista sieltä. Muistanko mä oikein, että pinballin kaikki salaisuudet paljastetaan tuossa myöhemmin? Kyllä, mä oon nähnyt pienen sneak peekin siitä, niin siellä on aika hyvin, että jos ei halua enää niin kuin olla huono tai do not want to suck at pinball, niin kannattaa tulla sunnuntain paikalle, koska mä oon itsekin niin kuin ottamassa jokaiset niin kuin pienetkin detailit sitten ylös omaan muistivihkoon. Mites sano vielä lyhyesti tämän päivän 3 tärppiä. 3 tärppiä, no Mikael Haveri, Grassroots Marketing, tehnyt erittäin pitkä uran niin kuin, pelialan marketoijana ja sitten Lasse Seppänen, Founding PlayRaven. Kovan alan Remedy-henkilö tulee juttelemaan meille, että mitä nyt kun on lähtenyt sitten omaa tämmöiseen vähän pienempää firmaa pistää pystyyn, niin mitä sieltä löytyy ja mitä kaikkia kummallisuuksia siinä on. Ja sitten meillä on Anna-Kaisa Kultimo pitää paneelin tuosta Game Jameista, mitkä on, itsekin on osallistunut niihin, niin erittäin mielenkiintoisia, hauskoja juttuja. Niin siinä olisi päivän 3 tärppiä. Milloin seminaarit alkaa tänään? Seminaarit alkaa kello 15, reikäleipä, eli kohta puoli, mutta vielä jos vähän aikaa saa hioa, niin on ihan tyytyväinen. Täällä järjestetään yhdessä Igdan kanssa ja sä oot Igdassa aktiivisesti mukana. Miten Igda lähti mukaan? No Igdallahan on perusteita ihan skenelle, koska Suomen peliteollisuus pohjaa vahvasti skeneen. Ja sitten sieltä on niin kuin kansainvälinen pelinkehittäjäjärjestö ollut tämmöinen luonnollinen niin kuin,
organisaatio, että pistetään semmoisen paikkaan, missä on peliteollisuutta ja Suomessa on sitä aika kovasti. Siitä se sitten on niin kuin lähtenyt semmoisena pienen lumipallona kiertää ja nyt aika monen mutkan takaa niin itse on tässä näin. Et halutaan vähän jakaa sitä, että saadaan tosi kovia seminaaripuhujia, niin vähän auttaa Assuja sitten Assu-porukkaa siinä, että me saadaan myös hoidettua ne asiat sitten hyvin. Mitäs muuta IGDalla on nyt lähikuukausina tulossa? No me ollaan nyt tällä hetkellä vielä IGDAn puolesta niin kesätauolla ja nyt sitten syyskuussa alkaa ensimmäiset eventit tuolla Adams Barilla erottajalla. Eli vähän aletaan lämmitellä omia hornia sitten, että saadaan noin gatheringsit pyörimään. Että sitten on mahdollisesti tulossa piknikkiä tässä kohta, eli lähettäisiin jonnekin lämpimälle, ei sateiselle nurmikolle sitten vähän nauttimaan siitä auringosta. Miten ehdit sä ollenkaan viettämään vapaa-aikaa Assemblyssä? No, mä otin läppärin mukaan nyt ja mulla on muutamia koodiprojekteja, peliprojekteja siellä, niin että heti kun seminaarit loppuu, niin katsotaan varmaan sitten pistä koneen tulille ja ala koodaamaan. Onko sulla oma firma, joka tekee pelejä? Ei vielä. Ei vielä. Haluatko nyt kenties paljastaa, mitä on tulossa kohta? Jotain maailman mullistavaa, mutta ei vielä uskalla sanoa mitään. Tässä kohtaa ehkä on hauska mainita se, että nyt itse asiassa 10 vuotta sitten oli Assembly 2003, niin oli se tapahtuma, jossa muutama semmoinen nuori teekkari kokosi porukkansa yhteen tänne ja nykyään tunnetaan nimellä Rovio ja niillä on aika paljon toimintaa. Että miten haluaisit kommentoida tätä? No siinä näkee ihan selkeästi se, että miten vahva tommonen pohja skenellä on peliteollisuuden kanssa ja miten ne niin kuin toimii tosi hyvin yhdessä, että ne ei ole erillisiä entiteettejä toisistaan, vaan se, että IGDA on täällä Assyillä ja sitten Assy-henkilöitä on tietysti IGDAn gatheringseissa, eli ne on niin luonnollinen niin kuin pariskunta kuin olleen voi, että ainakin omissa silmissäni, että sattumoisin Otaniemessäkin itse nyt niin kuin opiskelen, niin toisaalta Taikissa, niin siellä näkee tosi hyvin sitä porukkaa, mikä on myös kenessä ja IGDassa tekemisissä, niin kyllä ihan selkeästi näkee, että samat intressit kummallakin löytyy. Kiitos haastattelusta. Lähdessä tuosta portaita pitkin yläkertaan ja me jatketaan täällä. Kiitos. Heippa. Elikkä muistakaa, että teilläkin on tänä vuonna mahdollisuus osallistua Assembly TV-lähetykseen lähettämällä tuolta IRKin puolelta kanavalla Risuaita Assembly TV. Siinä kun postaa linkin, niin meidän botti ottaa teihin yhteyttä ja myöskin Twitterin puolella #AssemblyTV. Ja muistakaa myöskin, että päivän paras kuva palkitaan. Ja nyt onkin ohjelma aika hyvin käynnissä. Ihmiset pikkuhiljaa valuu sisälle. Hieman siellä on kuitenkin ruuhkaa muodostunut, koska sade yllätti ihmiset. Tämä Suomen kesä aina yhtä loistavaa. Ja sade yllätti ehkä hiukan myöskin meidät. Kiitos samoin. Selvä. Katsotaanko vielä nopeasti aikataulua, mitä siellä on seuraavaksi ihan niin kuin tapahtuman puolesta alkamassa? Joo, elikkä Asus ROG StarCraft 2 lohkovaihe. Ensimmäinen osa alkaa tuossa tunti vartin päästä ja 3 aikoina alkaa taas SteelSeriesin Dota 2 Challenge lohko A. Myöskin tanssipelipiste aukeaa tuossa 3 aikoihin, eli sinne vaan sitten steppaamaan ja katsomaan, että pärjäätkö Suomen tanssipelaajille. Oletko muuten pelannut näitä tanssipelejä? En kiistä, enkä myöskään myönnä. No, mä olen kokeillut, mä en ollut hyvä siinä. Se oli oikeasti aika kamalaa, mutta hiki siinä tuli. Mä luulen, että se on aika hyvä semmoista jumppaa ihmisille. Ja sitten myöhemmin iltapäivällä tulee sitten kaikkea muuta, mutta toi on sinne 4 asti aika lailla aikataulu.
Mitäpä täällä oikein mahtaa tapahtua? Moi, mä oon hirveän vappeja. Me tehtiin tuolle Jamie School tuolle Functionheadille. Sillä on vähän niin ollut ongelmia sen viime aikana, vähän stressipainoilla, niin mä ajattelin piirittää sen tällaisella nykytaideteoksella. Mä tähän alttariset tähän pitää vielä laittaa lyörin tavalla, että kaulaa tai viedä toimistoon tai ihan minne haluaa. Kyllä tästä lähtee kyllä vielä eteenpäin. Varsin komeata, että on saanut se ihan mielenkiintoista kansainvälistä ja sanastakin ilmaantumaan. Mitäpäs muuta? Mitä sulla on siinä työn alla? Mä oon mennyt pikkasen yksinkertaisemmalla linjalla. Mulla ei ollut laitettu ollenkaan ideakarttien työnkuvaa, niin mä ajattelin, että se pistää sen ihan itsestään. Pause break. Joo, se break. Joo, se on varsin hyvä. Ja täällä nuoremmallakin on jotain työn alla ilmiselvästi. Mutta hei, tässähän on jotain muutakin. Tässä mä on tässä tämmönen pelitaito.fi. Kerrotko mulle, mikä on pelitaito? Mutta kuka se mahdat olla? Mä olen Petri. Mikko, pelitaitoprojektista. Pelitaitoprojekti on siis tällainen projekti, joka pyrkii ehkäisemään lasten ja nuorten pelihaittoja enimmäkseen edistämällä tällaista positiivista pelikulttuuria. Ollaan täällä tarjoamassa tällaista vaihtoehtoista toimintaa promoomassa pelikulttuurin tietoa ylipäätään sekä pelaajille itselleen. Vähän silleen muistutetaan, että ei kannata aina pelaa niin 7-8 tunnin pätkiä ainakaan pitämättä taukoa. Toisaalta vastaavasti myös niin kuin vanhemmille ammattilaisille ollaan kertomassa täällä, että pelaaminen ei ole mitenkään hirveän huono harrastus, vaan itse asiassa on hyvä juttu, että antaa sen nuorten pelaa, älkää kiinnostaa mietitään. Joo, pelaaminen on tosi hyvä juttu. Siis varsinkin se Doomin, mitä mä viimeksi pelasin näistä uusista peleistä, niin se on varsin hieno. Mä oon kuullut, että Quake tulee ensi vuonna tai jotain muuta. Samoin mä tutustunut näihin uusimpiin peleihin kanssa. Joo, esimerkiksi Quakeista mua on kiinnostanut, että siinä näyttää olevan 3D-grafiikkaa. Sellaista se melkein näyttää niin kuin aikalta. Mä olen kuullut, että lähivuosina tulee vielä jotain kuulemma rautakiihdytystä silleen. Aivan mielenkiintoista. Mutta hei, täällä on jotain muutakin mielenkiintoista. Hei, tämmöinen jotain tekstiä täällä tämmöisessä pelipäiväkirjasta. Mikähän se mahtaisi olla? Pelipäiväkirja on pelitaidon aivan huippu-uutuus. Nettisovellus, josta voit pitää kirjaa sanomassa pelaamisesta. Olisi ihan sitä vaikka ollut kirjaa, kuinka paljon olet pelannut. Pelasin tänään 5 tuntia päättäneksi itse eilen. Mutta tälleen näin pitää olla kirjaa, ilmoittaa sinulle, että okei, olet pelannut näin ja näin paljon. Kyselee tosi tautoja, minkälainen fiilis on ollut pelaamisen jälkeen. Olet ollut tosi kiustunut ja väsyttääkään, olet tosi hauskaa pelaamisen jälkeen. Jos haluat, voit asettaa itselle rajoja. En mielellään pelaisi yli 3 tuntia kerralla tai yrität pitää pelaamisen maks 5 tuntia viikossa. Kaikki, jotka on omasta pelaamista tai siitä kiinnostuneita tai haluaisi kontrolloida sitä seurata. Joo, ehdottomasti sen kautta saattaa myös sellainen feature, että kuinka monta ES on juonut tai muuta batteria, vai mitä? Me voidaan ehdottaa meitä kooderille tähän. Meillä on pelipäiväkirja pitää nyt asioida ja kilpailu. Jos me käy kirjaamassa jonkun pelitapahtuman, niin voi voittaa vuonna pelitapahtuman. Hei, tällä näyttäisi olevan hieno pokaali vielä kaiken lisäksi. Minkään tämä mahtaisi olla menossa? Pelitaisen Jim järjestää nyt toista kertaa Astia paremmin kauhean konepaikkakilpailun. Löydettiin Lumin pokaali, mikä yksinkertaisesti kyettiin koko internetissä löytämään. Niin kuin näette, siinä on enkeli-nainen, jolla on soikko, kultainen, muovinen. Sen lisäksi tietenkin Jim tarjoaa huippupalkintoja. Ihan turhaan tääkään, mutta ei ole edes pokaali on syyttäspalkinto. Tässä käy tsekkaa Facebook.com kautta pelitaito. Sieltä valokuvakilpailu, jos olette eläyttäneet konepaikan hienosti ehdottomasti kilpailuun mukaan, pyytetään kaverit äänittämään ja sillä saatte kaiken vielä. Tämä kuulostaa varsin hienolta. Mutta tuntuu vähän siltä, että me ollaan nähty, mitä pelitaitolla on täällä annettavana ja aivan mahtavasti asetellut paikat, jotenka varmaankin siirrymme tästä ehkä eteenpäin vähitellen. Tässä nyt täältä tähän päättelisin nyt ehkä vaikka. Kyllä.
jossain vaiheessa juttelemaan kanssa. Ja nyt mennään tutustumaan kodinkonealueeseen. Assembly on pelaamista, demojen koodaamista ja kaikkea mahdollista muuta, mutta myöskin syömistä. Eli 78 tuntia ei pysy mitenkään hengissä, jos ei välillä hieman kerää energiaa. Ja siirrymme tutustumaan, miten kävijät tekevät ruokaa niin sanotulla kodinkonealueella. Martti, moi! Sä oot jo tekemässä täällä ruokaa. Joo, tästä on uunissa. Onko tää semmonen tyypillinen? No, täällä on ainakin hyvä. Jossain vaiheessa. Ja tarkoitus on tehdä tämmönen munakaspohjainen juttu, johon laitetaan muna, maitoa ja leipää pohjaksi. Eli otetaan muna ja sotketaan se kasaan. Voin näyttää kamerallekin. Ja lisätään suolaa ja pippuria. Ja siihen sitten päälle hiukan leipää. Miten sä lensit viime yönä Frankfurtista tänne, niin oliko sun lentokoneessa nämä munat mukana? Ei ollut, että ihan kotimaista tuotantoa nämä munat. Oliko Frankfurtin turvatarkastuksessa mitään ongelmia? Ei sen kummempaa, että Euroopan lennot on aika helppoja tässä suhteessa ja ei kukaan kattele mitään. Voi tuoda kaikenlaista maahan ja kukaan ei huomaa mitään. Eli tää Ranskan leipä on Ranskan suunnalta kokee? Ei, tää on Saksan suunnalta kyllä. Frankfurtista. No niin, tässä nyt leipä siirtyy munasörsselin sisään ja suojellaksemme herkempiä katsoja, niin meillä ei ole tästä lähikuvaa tarjolla. No pienehköiksi paloiksi leipää sillä tavalla, että munan saa imeytymään sinne leivän sisään hyvin ja sen verran, että se vähän kiinteytyy toi mössö. Näytä nyt. Ja sitten tähän voidaan lisätä hiukan tuorejuustoa. Saadaan semmoinen kermanen maku, noin 2 teelusikallista. Tämähän onnistuu näin kenttäalueella kyllä ihan ilman mitään välineitä, että tämän koko ruoan voi tehdä suoraan kahvikuppiin, jossa se lopussa lämmitetään mikrossa ja se helpottaa tekemistä. Aiotko nyt toimia siis kahvikuppilinjalla vai miten? Kyllä, mutta näin televisiotarkoituksessa täällä käytän tätä kippailua, on helpompi näyttää. Nyt voisit jälleen näyttää, se näyttää erittäin ällöttävältä. Näyttää herkulliselta suorastaan. Sinne sotkeutuu juusto mukaan. Oletko koskaan maistanut lihapiirakkaa? Olen nakeilla. Erittäin hyvää. Kannattaa käyttää ketsuppia ja kurkkusalaattia. No mitäs kun sä oot nyt siellä Saksan suunnalla ollut töissä ja näin poispäin, niin miksi sä oot Saksassa hommissa? Sen takia, että suomalainen IT-osaaminen on siellä erittäin arvostettua. Kannattaa itsekin käydä, jos sellaiseen haluaa lähteä. No mikäs on sun tuntihinta siellä päin? Sen verran, että suomalaiset ei halua maksaa niin paljon. Ei ole kokilla helppoa Suomessa. Ei ole helppoa, ei. No niin. Tässä aletaan lähestyä sitä vaihetta, että kaadetaan tää sörsseli mukiin. Eli täältä näyttää sotkettuna ton tuorejuuston kanssa. Laitetaan sen mukiin. Näin. Älä nyt vinoile siellä. Näin. Tää on siis ranskalainen piiras. Joo. Sitten vielä sotketaan sinne mukaan. Tähän voi käyttää lihaversiossa kinkkua. Tässä on parman kinkkua. Lihaversiossa voi käyttää kinkkua, mutta jos on esimerkiksi kasvissyöjä, niin voi hyvin käyttää vaikka paprikaa tai tomaattia tai mitä nyt sattuu olemaan käsillä, niin tulee varsin hyvää. Oletko itse kasvissyöjä? En, syön kinkkua. Sitä esimerkiksi tuolla Saksanmaalla erityisen paljon syödään kaikkea, missä on possua, niin se on siellä päin käytössä. Eli kinkku pieniksi palasiksi mukiin ja sotketaan se vielä tohon valmiiksi. Ja näytäpä jälleen.
Näin, niin se on tuossa mukavasti pinnalla. Ja sitten laitetaan mikroon noin vähän päälle minuutiksi. Minkä aikana voi höpötellä siitä, että kuinka tätä voi maustaa. Normaalisti mä olisin laittanut tähän ruosipulia, mutta mulla on tässä hiukan muita vihreitä ainesosia. Niin voi käyttää melkein mitä vaan päällystämiseen oman maun mukaan. Ja mulla on hiukan timjamia tossa. Ja sitten tämän kanssa erityisen hyvin menee Dijon-sinappi, jos haluaa oikein brassailla. Sopii hyvin kinkun kanssa. Oli erittäin herkullista, niin... No, sitähän se oli, tai itsekin maistoit, kyllä kannattaa yrittää ehkä näin kenttäolosuhteissakin tehdä vähän parempaa ruokaa kuin ihan pelkkää lihapiirakkaa tai röyskäläppää, koska yksi muna ja pari tai vähän tarjolla, niin miksi ei? Eli munan voimaa ei pidä aliarvioida. Ei todellakaan, munassa on voimaa. Paljon se on jäljellä? Parikymmentä sekuntia varmaan. Noin minuuttia 10 sekuntia, jos tämmöiselle yhdelle kahvikupilliselle ehkä hyvä ohja-arvo. Ja toivottavasti joku saa reseptin ruutuun, niin sitä voi sitten ihmetellä kotona, että miltä se näyttää. Miten päädyit juuri tähän ruokalajiin juuri tänään? No, mua ohjeistettiin, että noin 10 minuuttia olisi semmoinen hyvä aika, ja tää on helppo tehdä, ei vaadi mitään työkaluja, että riittää, että on haarukka ja muki, ja onnistuu kenttäolosuhteissa erinomaisen hyvin. Tältä tämä näyttää nyt suoraan mukista, ja sitten laitetaan siihen päälle pikkasen vihreitä. Ja sinappia kaveriksi. Niin, hyvä tulee. Ja siitä voitkin vaikka... Mä oon jälleen se, joka kyllä, saat ekana kokeilla, että miltä maistuu. Se on vähän kuuma, kannattaa varoa. Mä voin pitää. Kim rohkeasti kokeilee ensimmäisenä mun keitoksia. Tästä onkin hetki, kun syön. Ihan pikkusen tää ikään kuin rakenne, että onko tää niinku suunniteltu? Vähän voisi olla pehmeämpi. Jos olisi lisää maitoa, niin se auttaisi siinä kyllä. Tää on yllättävän hyvä. Tosiaan sun tehtävä on nyt ojentaa mikkiä. Tää on yllättävän hyvä sinappinen, jonkinlainen semmoinen leipä, liha, sinappi koostumus. No, sitä siinä suurin piirtein on, niin helppo maistaa. Kokeillaan. Kyllä mä sanoisin, että roiskeläpän voittaa aika helposti. Että... No ihan ehdottomasti, ja kenelläpä ei olisi aina sopivat välineet mukana. Niin... No tähän ei juuri mitään välineitä tarvitse, että munaa, leipää, torijuustoa ja kaikki muut ainekset on enemmän vapaaehtoisia, tai voi itse valita, että haluaako laittaa paprikaa tai kinkkua tai mitä nyt sattuu olemaan hollilla täällä areenalla. Haluaisitko vielä tässä arvioida hieman tätä kodinkonealueen niin toimivuutta, että onko Assembly nyt saavuttanut huipputason? No on sikäli, että aikanaan 90-luvulla tänne piti vielä tuoda oma jääkaappi, ja nykyään täällä on jo talon puolesta jääkaappeja, ja sikäli se on niin kuin parantunut huomattavasti, ja täällä on myös talon puolesta mikro roiskeläppiä varten, niin kyllä täällä kelpaa tehdä ruokaa. Ehdottoman hyvällä tasolla. Ja jos yksi asia pitäisi mainita, mitä haluaisit muuttaa, niin mikä se olisi? No, ehkä muuttaisin jääkaappeja vähän vähemmän lukittuun suuntaan sillä tavalla, että joku muukin voisi laittaa sinne tavaroita kuin ne, joilla on avaimet tai jotka osaa pyytää oikeasta paikasta avaimia. Musta tuntuu, että tästä voi päätellä, että nämä välttämättä eivät ole julkisessa käytössä, mutta olet juuri ominut ja saanut uusia ystäviä täällä. Että insomnialaiset, niin huomenta. Juu, kiitoksia Insomnialle. Huomenna jatkuu kokkailua, silloin testaamme jotain muuta, älä vielä paljasta mitä, mutta voit kuvailla, luonnehtia muutamia avainsanoja, mikä kiteyttää huomisen reseptin.
No vähän olin ajatellut, että jos jotain perunaista ja nyt oli tämmönen aamiaistyyppisempi ratkaisu, niin sit vois huomenna vähän semmoista